Tero Kivistö, Kylmäkosken Veikot. Kausi päättyi puolivälierissä 2-0 otteluvoitoin Ilvekselle. Pitkään asti taistelit erinomaisesti mukana kotisalissa, tappio kuitenkin. Mitkä jäi päällimmäisenä mieleen ottelusta? No, tällä hetkellä on todella tyhjät fiilikset tietysti, että kaikkemme annettiin. Se ei ihan tällä kertaa riittänyt. Eilen Ilves oli jo tiukoilla, tänään oli vielä enemmän tiukoilla. Mutta kyllä mä oon ylpeä meidän joukkueesta kokonaisuutena. Se oli hieno ottelu Kylvältä. Komeasti nousti ensimmäisellä puoliajalla johtoon ja piditte johdon puoliajalla asti. Ja taistelu näytti riittävän jo jatko-otteluun asti, mutta vähän harmittavalla maalilla taisi Ilves tulla siitä lopussa ohi. No, pallopelien lainalaisuus on se, että palloa pitää toimittaa maalille, niin välissä sinne myös pomppii. Että tasaisia pelejä molemmat. Ei ehkä osata vielä ihan voittaa niitä kaikista isoimpia pelejä, mutta homma menee eteenpäin ja ensi vuonna nämä vastaavat kääntyy meille. Ja ensi vuonna mennäänkin sitten Leijona Futsalilla. Mennään vähän eri brändillä, mutta mennään kuitenkin. Hyvä. Kiitokset Tero ja kiitos kaudesta. Joo, kiitos. Erkka Helminen, Kylmäkosken Veikot. Tiukka ottelu Ilvestä vastaan. Ihan loppuhetkellä Ilves tuli ohitse. Niin, no olihan se hyvä peli meiltä ja aika pitkään saatiin se tosiaan pysyä ja siinä kahdessa, mutta tuo vikamaali jäi vähän kyllä kaiveleen, kun meni vielä omasta jalasta kimpos sinne. Sen kyllä uskoo. Iteltäsi oli muuten erinomainen ottelu. Mitkä omat fiilikset omasta pelistä? No varmaan ihan jees, mä pelasin ja muutenkin koko joukkue pelasi hyvin, niin sitä kautta se oma pelikin sitten lähtee sujuun. Miten Kylvän kausi eteni? Pystytkö muutamalla lauseella kertomaan, mitkä fiilikset jäävät kaudesta? No kyllä se niinku loppua kohti on mun mielestä parantunut aina koko ajan, että vähän on muuttunut aina ketjut ja sillä lailla, mutta kyllä mun mielestä varsinkin nämä playoff-pelit nyt Ilvestä vastaan meni aika hyvin tuloksista huolimatta.